Moikka! Arvaatko, mistä tulee sanonta oma maa mansikka, muu maa mustikka? Ei se tule siitä, että mansikka maistuu paremmalta kuin mustikka, tai siitä, että mansikka on isompi kuin mustikka. Se tulee maataloudesta ja maatalousmaasta. Mennään aikaan, jolloin oli kaskiviljelyä. Jos et tiedä, mitä on kaskiviljely, kerron sen joskus, mutta sehän on sitä, mitä Brasiliassa tehdään, eli poltetaan Amazonin sademetsää, jotta tuotettaisiin ruokaa. Suomessa tehtiin samoin aikoja sitten, tosiaan ei meillä ollut sademetsiä. Maanviljelijä omisti sen maan, jonka eteen hän näki vaivaa, eli kaskesi sen pelloksi. Sen sijaan metsä oli yhteistä, ei kenenkään oma. Metsällä ei ollut silloin niin paljon arvoa kuin pellolla. Metsässä kasvoi mustikka, kaskimaahan tuli mansikoita. Siis oma maa on peltomaa, missä kasvaa luontaisesti mansikkaa, metsämansikkaa. Sen sijaan muu maa on yhteistä, siellä on hämärämpää ja siellä viihtyy mustikka. Näkemisiin.